Omat rippikoulunuoremme, hyvä juhlaväki. Tänään olemme tässä messussa yhdessä Jumalan kasvien edessä. Ja huokaamme hänelle näiden nuorten onnen puolesta. Sitä sanotaan rukoukseksi. Kuulemme myös Jumalan sanaa. Ja saatamme näitä nuoria elämän matkan uusiin vaiheisiin. Te vanhemmat ja kummit ja isovanhemmat muistatte hyvin juhlahetken, jolloin nämä nuoret, silloin vielä pienet, valkopukisina kastettiin. Ja jotakin minäkin muistan jonkun nuoren kastehetkestä. Minun kyllä täytyy myöntää, että minä en ole aina elänyt sen Jumalan tahdon mukaan, jonka omaksi minutkin kasteessa kutsuttiin. Moni asia elämässäni olisi voinut olla toisin. En ole kuunnellut aina Jumalan ääntä. En ole edes halunnut palvella tai rakastaa lähimmäisiä. En ole edes halunnut. Moni asia olisi voinut olla toisin. Ensimmäinen rukouksemme on 704 ja yhdessä rukoilemme, että voisimme saada anteeksi sen, mitä emme tehneet, vaikka olisimme voineet. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Näin sanoo Herra, joka sinut loi. Nyt kuulemme tämän apostolien päivän psalmitekstin psalmista 145. Suuri on Herra, ylistettävä yli kaiken, tutkimaton hänen suuruutensa. Sinun tekojasi ylistetään polvesta polveen, Isä kertovat ihmeistäsi lapsilleen. Tuuvat julki sinun kirkkautesi, loistosi ja kunniasi. Minä mietiskelen sinun ihmettekojasi, miten valtavia, miten pelottavia ovatkaan sinun tekosi. Kerrottakoon niistä kaikille. Minä julistan sinun suuruuttasi. Levitköön sanoma sinun hyvyytesi runsaudesta. Kiitettäköön sinun vanhurskauttasi riemuiten. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina. Rukoilemme. Jumala Isä, kasteessa otsaamme ja sydämellemme tehtiin ristinmerkki, joka osoittaa, että me kuulumme sinulle. Rohkaise meitä tässä maailmassa pahan valtaa vastaan kamppailussa. Auta meitä kasvamaan uskossa ja rakastamaan toisiamme tahtosi mukaan. Kuule meitä Jeesuksen Kristuksen Herramme tähden. Laulamme päivän virren.
Nyt me kaikki nousemme kuulemaan pyhää evankeliumia Markuksen mukaan, luvusta 3. Jeesus nousi vuorelle. Hän käski luokseen ne, jotka hän oli valinnut, ja he lähtivät hänen mukaansa. Nämä 12 Jeesus kutsui olemaan kanssaan, lähettääkseen heidät saarnaamaan ja valtuuttaakseen heidät karkottamaan saastaisia henkiä. Simon, jolle hän antoi nimen Pietari, Jaakob Zebedeuksen poika ja tämän veli Johannes, joille hän antoi nimen Boanerges. Se merkitsee ukkosen jylinän pojat, sekä Andreas, Filippus ja Bartolomeus, Matteus, Tuomas ja Jaakob Alfeuksen poika, Taddeus, Simon Kananeus ja Juudas Iskariot, sama joka kavalsi hänet. Tämä on pyhä evankeliumi. Tämä pyhä evankeliumi vaikuttaa varsin ehkä tylsältä, koska siinä on oikeastaan vain nimilista. Listassa kyllä on jotain tuttuakin. Raamatun miehen nimet, joita on paljon, ovat edelleen hyvin käytettyjä myös meillä Suomessa. Ja löytypähän opetuslasten apostolien kaimia myös rippikouluryhmästämme. Mutta listahan ei ole täydellinen. Tässä vaan on 12, jotka olivat niin arvostettuja, että heitä apostoliksi kutsutaan. Mutta kyllä Jeesus kutsui paljon enemmänkin ihmisiä. Valitsi, jotta he lähtivät hänen mukaansa ja jotka hän kutsui olemaan kanssaan. Teidätkin on kututtu nimeltä ihan kaikki, jokainen. Näen täältä tuttuja, Jeesuksen kutsumia, ja joidenkin ristiäissä itsekin olen ollut. Kannatellut tovin sylissäkin. Näitä kutsuttiin olemaan Jeesuksen kanssa, ja tämä on minusta se ydin tässä evankeliumissa, olemaan Jeesuksen kanssa. Harmi ja varjo on, että ei muista mitään siitä koko hetkestä, kun Jeesus pysähtyi näkymättömänä juhlavieraana sinun kodissasi tai kastekirkossa, sinun eteesi. Ei ainakaan muista mitään ne, jotka ovat parikuisia. Tämä on se ainoa varjo, että on tullut kutsutuksi niin pienenä. Kaikki muu onkin sitten voittoa. Että tuli kutsutuksi olemaan Jeesuksen kanssa. Mitä tuo merkinnee? Tämähän ei ole mikään virka tai työtehtävä, joka tulisi hoidetuksi johonkin tai palkkiota vastaan. Olemaan Jeesuksen kanssa. Kuuntelemaan häntä ja katselemaankin. Ottamaan oppia hänestä. Kaikkea sitä, mitä Jeesus oli tehnyt, hän lähetti kyllä apostolisakin kyllä sitten myöhemmin tekemään. Hän antoi heille vallan ja voiman jopa ajaa pois pahoja henkiä. Tämä on vähän vieraampaa ehkä meille. He jatkovat Kristuksen työtä sitten, kun Jeesus oli lähtenyt takaisin kotiin. Kristus on pysähtynyt meidänkin kohdallemme. Antanut tehtävän. Ei olisi syytä valitella sitä, että kun ei ole mitään tekemistä, elämän tarkoituksetonta. Ja näinhän me kuitenkin joskus valittelemme. Kristus on pysähtynyt meidänkin luoksemme ja pyytänyt meidät olemaan kanssaan. Olemme saaneet kutsun elää hänen seurassaan. Ja hän on luvannut, että siellä missä me olemme, emme ole yksin, vaan meitä aina kaksi. Me ja Jeesus. Minä ja sinä. Ja Jeesus, sen hän on sinullekin luvannut. Mutta voidaksemme, kuten nuo 12 nimeltä mainittua, josta kuulimme, voimme elää
Jeesuksen nimissä ja toimia hänen tehtävissään, niin meidän on opittava tuntemaan hänet vapahtajana, kaikkensa antaneen ja tehneenä Jeesuksena. Enempää ei voi rakastaa kuin että luopuu elämästä ja hengestä. Näin Jeesus teki. On tehnyt jo. Ja kutsunut sinut olemaan kanssaan. Minun ainakin on palattava aina uudelleen viettämään aikaa Jeesuksen kanssa, joka on rakastanut meitä ristille asti. Se, että olemme Jeesuksen kanssa, on meille uudelleen voimaa antava hetki. Ja tässä hetkessä, tässä konfirmaatiokirkossa, meillä on meidän mahdollisuutemme. Hyvät nuoret, ristiäispäivänä kummit, isovanhemmat ja vanhemmat lausuvat uskon tunnustuksen teidän puolestanne. Nyt on teidän vuoronne lausua se yhdessä seurakunnan kanssa. Tulkaa alttarin luo ja seurakunta nousee omalla paikallaan tunnustamaan kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään, kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhässä hengessä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän, kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Te nuoret olette saaneet tähän uskoon nyt rippikulun aikana opetusta, mutta ottakaa nyt ensin vastaan siunaus. Ja siunaavat aikuiset voisivat saapua alttarille. Siunaava aikuinen voisi lausua siltä takaa sen nuoren nimen, jos haluatte. Nuoren nimet.
sitten siunaaville aikuisille. Nuoret, te voitte nousta. Te olette ottaneet kolmiyhteisen Jumalan siunauksen. Tahdotteko osoittaa valoisan kristillisen uskomme omassa elämässänne? Voitte luottaa siihen, että Jumala ei teitä hylkää. Ei sitä voi koskaan omalleen tehdä. Hän rohkaisee teitä elämään Kristuksen seuraajina ja Pyhä Henki on jo aloittanut teissä kasteessa hyvän työn. Ja kutsuu teitä iloon, rakkauteen, hyvyyteen, ystävällisyyteen, kärsivällisyyteen ja pitkämielisyyteen. Tästä lähtien saatte osallistua itsenäisesti Herran pyhälle ehtoolliselle ja saatte oikeuden myös kummin pitkäkestoiseen tehtävään. Tänään me kaikki rukoilemme teidän puolestanne, jotta voisitte kulkea iankaikkisen elämän tietä. Nyt on konfirmaatiolaulun aika. Vanhemmille ja kummelle sanon tässä, että nämä nuoret kyllä tarvitsevat edelleen ihmisiä, jotka omalla elämällään näyttävät, mikä on arvokasta ja kestävää. Ja rukoilevat näiden nuorten puolesta. Jumala meitä auttaa. Rakastan näin.
Rukoilkaamme. Pyhä Jumala, taivaallinen Isämme, joka olet täällä, käännymme nyt puoleesi, kädet ristiin laittain, rukoillen toinen toistemme ja yhteisten asioiden puolesta. Sydämemme huokaa täynnä toivoa ja iloa tämän rippikouluryhmän nuorten puolesta. Ole läsnä heidän jokaisena elämänsä päivänä. Ohjaa ja opeta heitä kuuntelemaan sinun äänesi arjen keskellä. Siunaa ja varjele heitä. Jumala, kuule rukouksemme. Kiitos yhdessä eletystä ajasta. Kiitos kaikista uusista ystävistä, joihin riparilla tutustuttiin, sekä uusista muistoista ja ajatuksista. Rukoilemme perheiden ja läheisten puolesta. Kiitos kummeista ja isovanhemmista. Rukoilemme rauhaa ja rauhantekoja sinne, missä on levottomuuksia, sotia ja hätää. Auta ja lohduta koronaviruksen kanssa taistelevia lähimmäisiämme. Pyydämme, että antaisit meille ymmärrystä ja oikeamielisyyttä tässä vaikeassa tilanteessa. Ole sinä, Herra, lähellä ja lohduta. Sinä tunnet ilot ja surut. Auta, että kukaan ei olisi yksin eikä yksinäinen elämässä. Jumala, kuule rukouksemme. Rukoilemme luonnon ja luomakunnan puolesta. Anna meille viisautta ja tahtoa hoitaa sitä hyvin. Rukoilemme kristillisen kirkon puolesta eri puolilla maailmaa ja maailmalla tehtävän lähetystyön puolesta. Rukoilemme päättäjien puolesta. Anna siunausta päättäjille ja anna heille viisautta toimia ihmisten ja maan parhaaksi. Anna oikeudenmukaisuuden ja vapauden voittaa maailmassa. Sinä, joka tiedät, miten kaikki on kesken, siunaa meitä. Jumala, kuule rukouksemme. Aamen. Tämän sunnuntain kolehtikohteena on nuorten toimeentulon vahvistaminen kehitysmaissa kirkon ulkomaanavun kautta. Kolehtia ei kerätä nyt, vaan sen kolehdin voi jättää kirkon ovelle täältä poistuessasi. Laulamme seuraavaksi virren. Valmistuessamme ehtoolliselle me rukoilemme Herraa. Taivaallinen Isä, me muistamme kiitollisina, mitä olet tehnyt puolestamme. Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailman ja meidät. Hän on tullut ihmiseksi ja täyttänyt tahtosi kaikessa. Suostunut kärsimykseen ja kuolemaan, lunastaakseen meidät vapaiksi pahan vallasta. Herramme Jeesus Kristus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän,
siunasi ja mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: tämä on minun ruumiini. Ottakaa ja syökää. Minun ruumiini annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuorotetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te tästä juotte, tehkää se minun muistokseni. Taivaanen Isä, me tahdomme täyttää tämän Jeesuksen käskyn ja vietämme pyhää ehtoollista poikasi muistoksi. Kunnes hän tulee, me rukoilemme sinua, lähetä pyhää henkesi, että luotamme lupaukseen syntien anteeksi antamisesta. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilemme kaikki yhdessä, niin kuin Jeesus opetti. Joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen lehtämme, ja anna meille meidän syntimme aina. Niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tulkaa, ottakaa vastaan Kristuksen ruumis. Tulkaa, juokaa kuolemattomuuden lähteestä.
Ehtoollispöytä kutsuu teitä. Thank you.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen ruumiin ja veren. Jeesus sanoo, joka syö minun ruumiini ja juo minun vereni, hänellä on iankaikkinen elämä. Me kiitämme ja ylistämme Jumalaa laulamalla virrestä 342. Nousemme ottamaan vastaan siunauksen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja nyt on jäljellä todistusten jako. Täältä saat tulla nimen kuultuasi hakemaan rippikoulutodistuksen, ja täällä todistuksen välissä on muutakin. Täällä on valokuva, joka otettiin siellä leirillä, ja sitten täällä on pieni kiitos sinulle siitä, että konfirmaatio on ollut näin myöhään. Ja täällä on myös tervehdys sinun isoselta. Ja täällä on välissä myös informaatiota siitä, mitä seurakunnalla on sinulle tarjota tämän rippikoulun jälkeen. Ja isoselta tulee hakemaan sitten kukka, kun tulet hakemaan todistuksen. Ja Venla, ole hyvä. Onneksi olkoon ja siunausta matkalle. Vanessa, ole hyvä. Onneksi olkoon ja siunausta matkalle. Senni, ole hyvä.
Onnea ja siunausta matkalle. Iikka, ole hyvä. Onnea ja siunausta. Miika. Onnea ja siunausta. Eero. Onnea ja siunausta. Petri. Onnea ja siunausta. Vilma. Onnea ja siunausta. Anni. Onnea ja siunausta. Nea. Onnea ja siunausta. Jessi. Onnea ja siunausta. Annika. Onnea ja siunausta. Onnea ja siunausta teidän jokaiselle matkalle tästä eteenpäin. Ja muodostetaan kulkue ja lähdetään jatkamaan tätä juhlapäivää.